No niin, no täällä alkaa aika vitusti kyllä. Roar! Okei. Tuolla on fightti meneillään, mennä siinä vaikka. Täällä servuun mä vähän niinku harjoittelen tätä PvP-tämistä, että musta olisi parempi. Tai niin, vieläkin parempi. Vieläkin parempi kuin ennen. Joku tuli puolustaa sitä. Joku, jolla on Forcefieldi. Ei vittu, mikä Forcefieldi jätkää. Näitä buffs-hommia ei kannata koskaan ostaa. Koska kun sä kuolet, sä menetät ne kaikki. Eli jos sä ostat, osta vasta sit, kun sulla on ihan vituusti rahaa. Niin paljon, että sä saat ihan saatana hyvät. Varmasti. Osta vaikka toi Diamond ja sit siihen kaikki Protection IVt ja miekkaan Sharpness Vt ja Knockback 2 ja kaikki. Ei jumalauta! Ja sinne meni minä. Aina kun tässä menette PvP:tä, niin kannattaa, jos te olette kuolemaisilla, niin kannattaa lyödä edes jotain niistä tyypeistä. Koska silloin te saatte kuitenkin rahaa, vaikka te teette sitä tappaisi yksinään. Jonkin verran. Apua! No joo, kun mä oon PvP:tä täällä kun jo aika kauan. No mitä kuuluu tuolla? No joo. Eli en mä kyllä jaksa enää PvP:tä. Tää oli erittäin lyhyt video, erittäin mukava editoida ja sen semmoista. Mun kannalta on hyvä, että on pikkuinen video. Mut joo, moro.